Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin tänään aloittaa tämän videon, että vaihdetaan tähän Velfire alusta. Tosiaan siinä oli ilmajouset, kun se Japanin päästä tuli, mutta ne oli haurastuneet. Ne mä vaihdoin alta heti silloin pois ja laitettiin vakioiskarit jouset sinne paikalle, mitkä oli kyydissä. Nyt on alustasarja tilattu ja vaihdetaan se alle. Mä vaihdan sen alle ja katsotaan miltä se näyttää. Eli siitä nyt näkee tätä vakiokorkeutta, että on se aika korkea, jos vilkastaa tosta. Eli jää tommonen kunnon wheel cappi tohon. Vilkastaa kun alustasarja alla, että miltä näyttää. No niin, nyt olisi alusta vaihdettu ja siinä on nyt tommonen korkeus. Oikein passeli, näyttää hyvältä ja ei sitten raavi mihinkään kiinni. Elikkä ajokorkeus pysyy hyvänä, vaikka on sitten kyydissä porukkaa. Totta kai jos tosta saisi sitten vielä enemmänkin sitten tiputettua, mutta tää on nyt niin kuin ajoautona, niin ei ole tarvetta tällä hetkellä siihen. Vaihoin siihen öljyt kans, öljysuodattimen, ilmansuodattimen ja sitten raitisilmansuodattimen. Eli nekin on sinne sitten tehty. Tommonen pikainen huolto sitten kans. Kello rupeaa tässä aika lailla 11 illalla. Mä lähden tästä kotiin päin, huomenna perjantai, työpäivä, lauantai kanssa sitten töissä. Ja joo, otetaan toi tosta nosturilta pois ja katsotaan, kun se on tuossa niin sanotusti lattiatasossa, että miltä se näyttää. Nyt tois niinku ajokorkeudessa omaa silmää kyllä näyttää erittäin hyvällä. Voi heittää totta kai tonne kommenttikenttää mielipidettä alle, että miltä näyttää. Kotiin saavuttu ja huomenna uusi päivä, niin katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Hyvää syntymäpäivää. Ui jumalauta, kiitti. Ja työpäivä välistä. Tänään tuli nyt 30 mittaria ja rupee olemaan vanha ukko jo. Mutta joo, nyt lähtee tästä töihin päin. Inka oli tässä leiponut vähän pullia ja tekee vielä sitten porkkanakakkuu ja tänään ja huomenna sitten pullakahvit työpaikalla. Ja joo, ei mitään. Mä meen pesee tuon Fairlady ja laitan sen sinne sisälle ja tuun myöhemmin hakea chaser vielä tai pihalta sinne firmalle. Eka satsi mukaan. Nyt näkee vähän valosampana kelinä ton korkeuden. Mä lähden Fairladyn liikenteessä. Päivä vilahtikin aika äkkiä ja Benkku oli tuossa kaverisynttäreillä, kävin hakemassa sen äsken, tultiin nyt kotiin. Erityisen iso kiitos jokaiselle, jotka kävitte pullakahvilla ja joo, huomenna taas uusi päivä. Me varmaan tästä jonnekin päin nyt syömään, ehkä, tai tilataan ruokaa. Menikin tästä aamulla tänään toita boksi sitten kaupaksi ja sitten kaikkihan nyt muistaa Jeren, ollut aikaisemmin mun videoilla silloin kun mä previstä tein, niin ulkona Hyvinkäällä pakkasessa väänsin. Jere tarjoutui silloin Hyvinkäältä omaa talliin ja tehtiin silloin sen tallissa rakennettiin previstä ACS ja sun muuta ja sitä kautta tutustuttu ja joo.
Jerelle nyt tehtiin kaupat sitten tuosta neloskoppasesta Suprasta, mikä tuossa välitysmyynnissä oli. Eli se lähtee sille tuosta matkaa. Erittäin iso kiitos ja onnea uudesta autosta. Sen aikaa kun itse harrastanut tässä omia pelejä ja Jere ropannut sitä kolmoskoppasta Supraa, niin on se siistiä, että sekin saa nyt harrastepeli alle, joka liikkuu. On se upea korimalli. Muutama päivä taas vaihteeksi vierähtänyt. Tänään on ollut ihan normityöpäivä, ollut tosi kiireistä. Eilen sai tänne kyseisen 214 koppansa Crownin kaupaksi. Sitä tuli tänne työstämään. Siihen pitää valomuutos tehdä. Sitten otan näistä sivuikkunoista kalvot pois. Tää pitää katsastaa ja pitää muutos katsastaa tuohon ilma-alustalle. Muutenkin viime kuormissa tulleista autoista toi Mark X 250, se meni tuosta kaupaksi. Siihen vaihan vielä takaiskarit. Meni leimasta läpi, hyvät arvot on, mutta semmoista pientä naputusta sieltä kuuluu, niin vaihdetaan sinne takaiskarit, ne on siltä osin sitten kunnossa. Ja pihalla on sitten yksi Velfire, niin siitäkin tein kaupat, siihen tulee sitten vähän uudempaa 2018 vuoden Volkswagen Caddy-vaihossa, semmonen 7 paikkainen. Se menee sitten tästä eteenpäin isolle firmalle. Mut joo, näiden kippuu vaan. Huomenna tulee sitten tosiaan ulkoporealla sitten toimitettuna himaa ja nostetaan se sitten sinne paikolleen. Ilta aika hyvin tässä vierähti, kello tällä hetkellä 17:01 yöllä. Ja sain tuohon valomuutoksen tehtyä tuohon Crowniin, mitä tuossa aikaisemmin näkyy. Ja sitten kalvot sai revittyä ikkunoista. Huomenna sitten liimat vielä poistaa siitä. Ja sitten tuohon Nissasimaa sai valomuutoksen kanssa tehtyä ja öljyt vaihdettua ja suodattimen. Aikaisemmin oli sitten tehnyt tarkastuksen ja vaihtanut ilmasuodattimen ja raitisilmasuodattimen. Mut joo, mä menen nyt nukkumaan huomenna. Tää tänään uusi päivä ja katsotaan mitä päivät on tullessaan. Ainakin hallas tulee. Työpäivä taputeltu ja tultu nyt kotiin. Täällä mukavasti alkoi just satamaan, kun puolen tunnin päästä pitäisi toi allas siirtää toista parikymmentä metriä tonne terassi päätyy. Mut joo, siihen se tupsahti tänään ja sitten puolen tunnin päästä tulee mun faija jeesaamaan ja sitten firman vuokranantaja kautta tulee auto, niin saadaan se nostettu tuosta mahdollisimman lähelle sitten tonne ja sieltä sitten kannetaan se sinne omalle paikalle. Katsotaan, kun se asettuu sinne paikalleen ja ensi viikolla sitten tulee maanantai mahdollisesti kytkeä sähköt, niin saadaan sitten allaskin mahdollisimman nopeasti käyttöön ja mä en malta millään odottaa, että pääsi jo kokeilemaan. Hallas on löytänyt tuohon paikkaansa, eli tossa oli vanhaa terassia. Aluksi oli silloin ajatus, että siihen jäisi se vanha vielä, mutta sitten mä ajattelin, että miksi sitä ottaisi saman tien pois ja laittaisi sitten samaa kuosia. Totta kai tää on paljon paremman näköinen näin. Elikkä se on tehty siitä ja tää on yritetty tai on yrittänyt mahdollisimman muotoon leikata noin laudat sitten ja että kaikki menisi mahdollisimman järjestyksessä, ettei tuu semmosia lyhyitä paloja mihinkään ja näin, mutta ihan hyvin se tosta sitten loppujen lopuksi onnistui. Nää maalataan sitten uudestaan vielä ja tänne tuli nyt muutamat koukut. Laudat loppu vähän kesken, koska aluksi oli mitoitettu vaan, että ne tulee tohon kohtaan, ettei tähän tulisi ollenkaan. Niitä pitää tilata lisää, koska mulla täältä vielä tekemättä. Tää laudanpätkä tulee vaihtumaan, koska toi ei ollut tarpeeksi pitkää. Reunat pitää vetää kans ja sit tulee askelmaa tonne. Katsotaan sit jossain kohti, kun niiltä osia on tehty. Mut amme on siinä. Tänään sähkäri kävi kytkemässä. Mä ite vedin johdot valmiiksi ja sähkäri sitten kytki täällä päässä noin. Inka onkin tän kanssa sitten puuhastellut tänään. Mä laitoin sinne aamulla vesiletkun. Siinä meni puolitoista tuntia, että toi amme oli täynnä. Ja nyt se on lämmennyt tässä päivän mittaan. Mitä se oli tuossa tunti kaksi sitten, yli 30 astetta. Mä kävin äsken vielä vähän aikaa töissä ja nyt tuli himaa ja olisi ajatus korkkaa tää ja testaa, että minkälainen tää meidän poreamme oikein on. Voidaan vilkaista tänne, niin tällä hetkellä se on 33,5, eli 39 asteeseen ja tää olisi ajatus lämmittää. Mut joo, kaksi makuupaikkaa ja kolme istumapaikkaa. Antaa se vielä hetken siinä lämmetä. Ja tähän tulee sitten vielä kaasujouset, kaasupumput, eli tämän kannen sitten saa nostettu pumpuilla ja se pysyy sitten siinä. Tänne puolelle totta kai se sitten nousee. Ei tarvitse kantta sitten vekslailla tuossa, mutta se tulee jälkitoimituksena, sitä ei ollut tuossa heti saatavilla, niin myöhemmin sitten asentaa se siihen paikalleen.
Nyt olisi ensikokeilu takana, että joku reilu tunti tässä on oltu ja kyllä tässä niinku kelpaa makailla työpäivän jälkeen, että on tää vaan jees. Ja kaksi vuotta miettinyt, että olisi makea tuon ulkoporallas niinku omalle kotipihalle ja sen aika itse asiassa, mitä tässä Mäntsälässä ollaan asuttu ja nyt se on vihdoin toteutunut, että on siistiä. Siitä vaan napista poreet päälle ja... Tilasin eilen lisää lautoja, niin saan terassin tehty sitten loppuun ja tehty tuohon yhden semmoisen porrastuksen vielä ja tänä illalla olisi sitten ajatus aloitella sitä. Nyt mä menen tästä katsestaa tätä markkia, siitä meni jo leima viime kuussa umpeen, mutta tänä viikonloppuna on sitten Japakardei tuolla Porvoon puolella, niin katsotaan mennäänkö sitten tällä vai mennäänkö sitten Zetalla, se jää nähtäväksi. Nyt on tänne Vantaalle Kehän autokatsastus Ylästöön saavuttu ja seuraavaksi sitten auto työn alle ja toivon mukaan sitten myös vuoden leima. Jos autokatsastus on ajankohtainen, niin suosittelen lämpimästi. Nyt olisi Markissa taas tuore leima. Tosiaan meni toukokuun lopussa. Tässä on ollut kaikkea toi terassiprojekti ja sun muu, niin auto on ollut tallissa. Ei ole itse asiassa ajettu sitten ollenkaan puolentoista kuukauteen. Ja nyt olisi sitten siltä osin taas done ja pystyy rullailemaan tällä. Mä ajattelin, että tämän loppuun voisi ottaa tämmöisen pienen koosteen liittyen tähän video-otsikkoon. Elikkä mua yritettiin kusettaa, yritettiin tehdä vissiin petosta tai sun muuta. Mutta katsotaan tää keissi, mikä tää keissi oli ja miten se meni ja miten se päättyi. Muhun otti tavalliseen tapaan niinku asiakasyhteyttä, elikkä on kiinnostunut myytävästä ajoneuvosta. No, asiakkaalla oli jonkinnäköistä jalkavaivaa, ettei päässyt oikein liikkumaan, mutta auto oli saatava. Sitten mä olin vaan, että ei mitään ilmoittele, kun pääset mahdollisesti paikan päälle katselemaan, että juna-asemalta saadaan sitten mahdollisesti haettua. Sitten se vasteli jotain, että joo, pitää tulla sinne asti katselemaan ja että onko siinä autossa mitään muuta erikoisempaa. No, sitten mä vaan laitoin silleen, että noin mitkä sinne myynti-ilmoitukseen listattuna ja mä oon kaikki niinku kertonut etukäteen aina, että jos autossa on jotain, niin laitoin siitä kuvan. Sitten se laittoi, että kävi tsekkaamassa. Sitten se ehtikin vierähtää jo. Tää oli lauantaina tosiaan tää keskustelualoitus ja keskiviikko se sitten palasi asiaa, että onko tätä mahdollista tuoda Vantaalle. No mä olin sillä, että jos mahdolliset kaupat tekee etukäteen ennakkoon, niin totta kai sitten on mahdollista toimittaa se auto sinne Vantaalle. Ja kyselin tosiaan, että onko mitään rahoitustarpeita sen suhteen. No rahoitustarpeita ei ollut, eli hän makselee suoraan tai siirtelee rahan vai miten se nyt meneekään sitten. Ei mitään, sit mulla oli aikomus, että mä tein sitten kauppasopparin ja pyysin asiakkaalta ne tiedot, että mitkä mä tarvitsen siihen kauppasopparille ja sit mä lähetän tosiaan asiakkaalle kauppasopparin allekirjoitettavaksi. No tässä tapauksessa, tää on hauskaa, kun tässä on oikeesti niin monta kohtaa, mitkä paistaa niin läpi sitten pikkuhiljaa. Mut joo, sitten tää tulis vaimon nimi, kun hän keuli poliisia vastaan, niin ei oo tyyliä ajokorttia tai muuta. Sitten mä sanoin, että jos hän saa laitettua mulle tiedot, niin saan tehty sitten sillä, jos se on kerta niin sovittu. Ja muutenkin se menee sitten verkkopankkitunnuksen kautta se allekirjoitushomma, että siinä ei oo mitään sen ihmeempää. Se sanoi jotain, että hän sanoi silleen, että laittaa ne tyyliä tiedot tulemaan ja hetki siinä meni taas ja ei kuulunut mitään ja illa tuli, että jotain sori, että uppouduin laskutushommiin ja vähän jäi viesti, noi tietojen laittamiset ja mä olin silleen, ei mitään hätää. Sitten tuli viesti, että huomenna saa painaa Altetsalla sivuluisua auringonlaskuun ja silleen, että no niin, tää käsi puutuu, kun ei oo mitään jalustaa tässä. Mut joo, no seuraavana aamuna asiakas laittoi sitten viestiä, että huomenta, että monelta laittelee tulemaan. Sitten mä olin vaan, että no sitä mukaan mitä saanne, niin mä sitten edistän täällä päässä. No sitten asiakas vastasi, että no mä laitan hetki vain. No, ei tullut torstaina tietoja, perjantaina. Sitten tuli asiakkaan tiedot. No yhtäkkiä tuli nyt tämän kyseisen henkilön tiedot. Kuka sitten keskusteleekaan tässä mun kanssa, vaan ei tullutkaan sen vaimon tietoja mulle. Yhtäkkiä ei ollutkaan keulittu poliisiin vastaan ja nyt saadaan omilla tiedoilla se homma. Ei mitään, asiakas laittaa henkilötunnuksen ja mulle sen nimen ja osoitteen. No,
Totta kai mä katson, että mihin päin Vantaalle mä lähden sitä autoa viemään ja mä katson sitä osoitteen. No, se on X-osoite ja tämän osoitteen mukaan tämän pitäisi olla sitten niinku oma kotitalo, koska yleensä jos on kerrostaloaluetta, niin se on vähän eri tavalla se osoite, että se ei ole pelkkä se nimi ja numero, kuten tässä tapauksessa oli. Sitten mä katsoin kartalta sitä osoitetta, niin se näytti niinku kerrostaloaluetta, että siellä ei ollut mitään omakotitaloja, mihin toi olisi niinku viitannut. Siinä alkoi kans herätyskellot heti soimaan ja totta kai asiakas soittelikin mulle 2-3 kertaa. Mulla oli lapset töissä mukana. Siinä samalla sitten keskusteltiin ja näin. Vaikutti ihan semmoiselta asialliselta kaverilta ja puhuttiin siitä, miten sitä autoa veisi ja näin. Mut silti koko ajan takaraivossa oli semmoinen fiilis, että tässä on joku hämärä keissi. Ja en ollut väärässä. Ai mitä, sit mä olin, että oliks ajatus nyt omiin nimiin. No sit se laittaa, että no kaupan teon selkeyden takia. Sit mä olin siellä, että no laita mulle mailiosoite kanssa. Ja sit täällä meni kaikki niin ristiin, että oli se niinku sähköpostiosoite oli ihan eri sukunimellä, mitä se oikea nimi oli. Ja käytettiin niinku omaa toista nimeä, eikä sitä niinku ekaa nimeä. Toki tääkin on ihan yleinen joillakin. Sitten mä olin silleen, että laita mulla ajokortista vielä kuva. Se on varmistettu, että mä oon niinku oikein henkilö kanssa sitten keskustelen. No, sit se laittoi, että käykö henkilökortti? Mä olin silleen, että no joo, käy. No sieltä tuleekin sitten ajokortista kuva. No ei mitään, siinä on ajokortti ja ajokortti on aika vanha, että on niinku mopokortti ja traktorikortti merkitty tähän. Tää on niinku semmonen 10 vuotta vanha kortti, että pitäisi olla päivittynyt kans jo niin sanotusti tilalla. No, mä laitan kauppasopparin mailiin ja sanoin, että asiakkaalle, että vilkaisee sen läpi ja kuittaa sen, kun se on ok. Ja sit tuli viesti, että ei päästä sisään, että saaks laskun erikseen. No sit okei, ei oo kovin yleistä, ettei sinne pääsi sisään siinä allekirjoitusjärjestelmään. Toki jos on jonkinnäköistä bugia havaittavissa sillä kyseisellä sivustolla palvelijan tarjoajalla. Jotenkin hämärä siinä mielessä, että jotenkin just nyt se sattui. Saaks lasku erikseen? No mä laitoin PDF-nä laskun asiakkaalle ja sieltä tulee sitten hetken päästä sitten maksukuitti S-Pankin sivulta, missä hänen vaimo on sen maksanut ja siinäkin oli niin hämärät kuvia. Näytti tosi aidolta, eli tää oli tosi aidon oloinen semmonen kuitti laitettu S-Pankin sivulta. Mulla on OP-pankkifirmalla, niin ei se sitten välttämättä suoraan näy, mutta täälläkin oli sitten niinku saajan nimessä oli virhe. Laskussa on viitenumero, täällä oli viestikentässä se kyseinen viitenumero ja siitäkin puuttu numero. Mä kävin vähän peilaamassa S-Pankin sivut koneen kautta ja näin, ja sit rupesi olemaan se, että ei tää ihan mene niin kuin pitäisi, ja mä lähdin sitten googlettelemaan tätä itse heppua. Sitten se oli vaan, että soita kun oot tsekannu, ja sit totta kai yritti jotain autosta kysellä vähän sitä sun tätä. Ei mitään tuommoista keskustelua siinä, ja että hän odottaa niin kovasti, että sitä autoa jo niin kuin toisi, ja kaikkea tummosta ja mä olin himassa ennen, mä olin aika pitkään vielä sillä, että meenkö sinne Vantaalle katsoa siellä, sit totta kai siellä niinku sopparia kuitata sun muuta, mutta tossa sitten aika pitkälti lähdin googlettelemaan ja asiakkaalla oli 3 nimeä ja sukunimi ja mä löysin 1 8 vuotta vanhan keskustelufoorumin, josta oli tästä samasta hepusta sitten juttua ja oli tehnyt petoksen sitten auton ostoon liittyen. Pointti tässä oli, miksi mä halusin kertoa. Autokauppaa tehdään joka päivä yksityisten välillä ja tosiaan tää henkilö, kenelle tää petos oli tehty 2016 vuonna Saabi-ryhmässä, löytyi tästä keskustelu ja oli auto käyty ostamassa, kuitti oli tekaistu 5 minuutissa ja myyjä ei ollut sitä varmennetta laittanut ennen kuin se maksu näkyy. No, auto oli viety, rahoja ei koskaan tullut, autosta lopulta löytyi, vanteet oli pöllitty, auto muutenkin paskana ja mitä kaikkea ja muutakin tuommoista sabotointiautoa liittyen. Ihan huvin vuoksi varmaan on tehty. Niin ihan varoituksen sanana vaan, että jos herää yhtään epäilyä tai esimerkiksi älä luovuta sitä autoa ennen kuin se maksu näkyy tilillä, niin
mä oon ainakin tullut nyt siihen pisteeseen, että yhtä autoa ei lähde tuosta ennen kuin maksu on perillä asti ja sitten voi sen niin kuin luovuttaa. Koska näet vaan on liikkeellä ja ei näillä oikein mahda minkään. Mä en lähde tässä nyt mitään nimeä tai kuvaa paljastamaan henkilöstä, mutta huomasin, että WhatsAppissakin kuvaa, profiilikuvaa vaihtuu aina aikavälein ja tuntuu, että en tiedä. Mä sillä sitten loppujen lopuksi laitoinkin viestiä, että mä valitettavasti saan niinku autoa luovuttaa ennen kuin se maksu näkyy perillä. Ja arvatkaa vaan, näkyykö sitä maksua perillä. No ei helvetissä näkynyt. Ja mä en ole sen jälkeen sitten keskustellut mitään. Et kai se hukko itsekin tajus. Mä veikkaan, että se kusettaa monia muitakin, koska 2016 vuonna on käynyt noin. Nyt on 2024, niin taas 8 vuotta jo niin sanotusti välissä ja homma ei ole muuttunut. Niin kannattaa pitää huoli, että autoja menee väärin käsiin. Erityisen iso kiitos, kun jaksat katsoa video tänne loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Heitä kommenttikenttä, jos jäi jotain mielen päällä. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Koitetaan nähdä taas mahdollisimman pian. Se on moi!